siihen sinne saa kortti. Ja tällä kertaa meillä on hyvä smoke. Ja suiros vielä sinne. Että nyt mä kyllä käyn katsoa ottaa noin tänne naisen. Taskussa on. Tuo life myöskin kiva saada. Mä muistin miten mä sain sen. Ihan sama. Jaa, mä kriittasin mun mutta läpi. Super. Noin. Eikä mulla hirveesti vaihtoehtoja ole kun tää. Löytää kun yhdestä on paille. Miten on jossain salapaikkaa vai jotain? No. Sinne meni. Jei, näin on taas yksi mappi käynyt läpi. Huokumpi. Aha. Se tahtii läpi, että osaltaan muun. Ja sitten mulla on tosiaan se, että saan 100 supittaa täyteen, niin mä otan joku juhla Let's Playin, joku kauhupelin. Elikkä, riippuis mä löydän joku kyllä. Perhana, kuole! Et oo toi. Ja mitä mä hyödyin tästä? Pois siitä. Niin, joku mä en pysty... Mä pystyt kattoo ylös. Teko on lyhän taas noin. Everything went better than I expected. Jaa! Ei tuonne, okei. Mis tästä pakkee? Aa, oletaan, okei. Hyvä. Ui! No. Jaa, tää oli vielä tämmönen. Perno, kun tässä enää mitä tulevan pitää. Eikö? So much for the red pack. Sitä tästä kyllä. No. Really pissed off.
just tämmöstä kohtaa ärsyttäviä, kun ei näe mitään. Jaa, monta niitä on. Olisin viimeksi minun kanssa. Ei tästä tuu mitään täällä. Minä saa mennä rampatyylillä. Ei, tos on tommonen. Pelaa mun varmaan päälle. Koska mä en tosiaankaan halua nyt niinku tyhjästä leivää. Kuolit, tommosia tilanteita. Tässä ei oikeesti näe niinku senttiä pidemmän. Okei, noin avautuu. Mitä tyhjää? Ei mitään. Okei, mitä tuli? Ui, siinä onkin. Yes, sir. Mikäs tää on? Vatsiin vastas. Okei, paimpi. Tää duke on vähän jäässä. Näppiks taakaa loppu pahtu? Ota. Ei tää luutu. Jos kaikki kiinnostaa, niin kello on tällä hetkellä 20.11 illalla tai sitä voi sanoa. Hyppää sinne. Älä sinne, mä en jaksa aikaa vaivaa. Pahaa se on, onko mitä? Mä käydään vielä yrittää. Siinä on se tyhmän katto. Siellä on yhtään.